No Valentina Ivanovna, sinä niin makeasti kerrot näitä karjalaisia huumoristarinoja. Kerro vielä minulle, kun kamera meille ruotau Timosta Tatuariasta. No, Timo Tatuari elettiin Suorella. Siellä oli rakennettu talo, ikäksi siellä eletty. Oikein heille siellä oli mukava olla. He oli siis totuttu elämään, siellä oli niin hiljaista. Ei siellä naapurit käyty liikaa kertoa, koirat liirahätiin pihassa justu. Kaikin puolin hyvä. Se vain oli paha, jotta se rospuutta aika piti pityä mielessä. Että silloin ei päässyt kylään, kun se salmi suli. No kun hyö oli totuttu, niin hyöritettiin pitäisi ruokapuoli jo kunnossa. Yhden kerran sattui niin, jotta jo oli myöhäinen sykyssä, jo oli heinät lavossa, elukat lievässä, kalat korvoloissa, jo oli kaikki potakat huopassa. Mitä ne muuta hommaa semmoista heille ei löytynyt tässä. Timo siellä pihalla käveli, jotta työttömänä niin olisi vaikea olla. Pitäisi jos meitä katsoa, kun on siellä yhdessä kohdassa kylystä kattoja irtautunut, lauta tai aita on kuotunut siellä lievän takana. Olisi kaikenmoista työtä, tuohon pirttihäitstuota, no kun tässä muuta kummempaa työtä ei ole, niin aina ala noita korjata, noita pahoja paikkoja, kun pitäähän työtä ruotajalla olla. Tuohon pirttiin rapautuu, ei ole hänellä suurta nuoklua. Ai oli semmoinen aika, jotta jo oli myöhäinen ihan syystalvet, ja oli ensimmäisiä päiviä, kun jäätyssä salmi, jotta siihen aikaan jo kylä hyi tavallisesti enemmän käyty. Eikä heillä ollut mitään sen suurempaa asiaa. Ja nyt kun hänellä juhtui mieleen, että pitää ruveta korjuutöitä, kaikki muisia remonttihommia, niin ei ollut naklua. Itse ei hän lähde varmasti, kun akka on siinä käskyläisenä, niin hän sanoi Tuorilla, että sinun nyt pitäisi lähteä käydä tuonne kylähtä, ostaa naklua. Oi Tuori katsoo ikkunasta, kun se salmi kiiltää, että se ei ole vielä kertoa jäljellä solahettu, että miten minä lähden. No ei sanoo, mennä sanoo, kyllä se on jo sen verran jääty, jotta sen verran, jotta tästä salmesta poikki pääsi, että mene Suomella nuoklua, että minä pääsen ruotamaan. No kun on käsitty, hän näkkä hyvinä ja vastaapanna, suoriutuu aukko ja hänellä lappuusi kirjoittaa, jotta miten pitää ostua. Sanoi, eihän minä vielä niistä nuokluista mitä näin tiedä. Sanoi, no minähän sulla tähän valmiiksi kirjoitan, kun tämän lapun mukaan sulla annetaan kaikki, mitä sulla tarvitsee. No akka muuta, kun työtä käsittyy ruotamaan, suoriutuu, laskeutuu sinne rantaan. Ajaa kiiltää niin kuin peili, kun talvaus ja rosahtelu, sujahtelu, ei ruuhi järvelle mennä, eikä ruuhi jäljellä tulla kun nokka kesken. No kuitenkin missä ryömiö, missä astuu se järvi uhkaa vesi, sieltä niin kuin näkyy, että alkaa jään alta noussa. No kuitenkin kolmin kontamaisen hän pääsee rantaan. Ja kun muualla tallasi muuta kuin kiireesti juoksu ja alkaa kauppa, ukkohan vuottaa työttömänä silkoista. Tai kun tulee sinne kauppaan, niin sanoo, että tässä sanoo, kauppihalla sanoo, tässä sanoo, ukko työnsi lapun, joten minun pitää suohaa. Sitä mitä on tähän kirjoittaa, että kun se kauppias avaa sen lapun tai lukuu, niin siinä Timo on kirjoittanut, että Iivanaisen ole niin hyvä, että anna Tuorilla suurta nuoklua velkaa. En ruuhi panna rahaa matkaa, kun jaan vielä näin hutra.